Loppuasti. Ulometo. Suoraan ylös, täysillä. Loppuasti. Kunnon veto. Suoraan ylös, täysillä. On, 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 on. Joo, ei. Tää on pottu! Saa!
about it. No niin, kovaa nyt. Terävästi ylöspäin. Tapaa! No niin.
loppuun asti. Oh! Wow. No niin. Pelaillaan loppuun. Kova sitten. Paineella. Ja! Lavoille. Tarkasti potkii. Sappa. No niin, anna mennään. Hyvä kääntö, painetta vyöhön. No niin. Ja! Paineella heti ylös. Tarkasti. Appaa! Täysillä! Voimaa peli. Tarkasti! Hyvä ylös! Kunnon matku! Okei. Voimaa peliin. Ylös, ylös! Potkii! On! Sappaa!